Kukat tekevät arjestakin juhlan. Floristi Merja Korkeakangas Villipionista Ylivieskasta sitoo tammikuun kukkakimppua. Onko se tulppaani tämä tammikuun juhlakukka? No kyllä se taitaa olla. Heti kun joulusta päästään, niin joululta alkaa ne tulppaanit ja pääsiäiseen se tulppaanien kausi kestää. Että kyllä se taitaa olla tämä meidän kevään ilostuttaja, nämä sipulikukat. No, sä oot tunnettu siitä, että sä käytät paljon luonnonmateriaalia tässä näin kukkakoreissa ja kimpuissa seurana. Mistä se tulee ja minkälaista muuta? Tässä on esimerkiksi mäntynyttejä. No, tässä on mänty. Mä tykkään hirveästi luonnonmateriaalista ja ne on kiva lisukeja antaa elävöittää niitä kukkia, jalostettuja, kasvatettuja kukkia, niin niihin tulee vähän semmoista luonnollisuutta ja pehmeyttä, kun käyttää luonnonmateriaaleja. Ja itse tykkään luonnosta ja luonnonmateriaaleista, niin ehkä ne sitä kautta sitten tulee. Ja luonnossa on kaikki aina oikein. Vuodesta 2000 on niin kuin ollut kukkakaupassa töissä ja siinä ohella on sitten opiskellut floristiksi ja sitten on käynyt sitä mestarilinjankin Kempeleessä, että se on yhtä tutkintoa, vaille sitten sekin valmis. Ja minä olen ihan, jos sinullahan on kärkkäisellä siinä kaapissa, kun kuljetaan sinne sitä käytävä pitkin, niin eikö ne ole sun töitä, joita siellä on? Kyllä, se on nyt ennen joulua aloitin kärkkäisellä, niin mulla on siellä on kylmiöt, josta saa sitten saa erilaisia kimppuja, sidottuja kimppuja ja sitten saa tämmöistä nyt keväällä tulppaanikimppua, ruusukimppua aina saatavilla ja tämmöistä erilaisia sidontatöitä. Et se on nyt kiva, että sieltä saa sitten, kun en ole auki, niin ostosreissulla sieltäkin sitten. Minkä se maksetaan? Mä oon mietitty. Infoon maksetaan. Aha, joo. Siinä on infoon maksetaan ja siinä on pakkauspöytä on siinä vieressä ja kosteuden voi sieltä laittaa. No mikä on mielikuvituksellisin kimppu minkä, tai sidos, minkä sä oot tehnyt tai mikä on tilattu, missä oikein pitänyt suunnitella, että miten tämä tehdään? No voi, niitä on niin monenlaisia, mutta ihan hauska oli nyt vähän aikaa sitten, tai on sitä jo jokunen kuukausi aikaa, kun sain tehdä tämmöiseen kenkään, ihan tämmöiseen korkkariin, meni kenkäkauppaan ja se oli ihan hauska kanssa, tämmöinen pieni päivänpiristys toteuttaa tämmöiseen korkokenkään kukka-asetelmaan. No kerro, mitäs siihen laitoit, muistatko vielä? No taisin laittaa siihen, siinä oli Vanda-orkideaa. Sitten siinä oli erilaista marjaa, sitten siinä oli ruusua ja erilaisia pieniä lisukekukkeja. En nyt muista ihan kaikkia, mitä laittoi, mutta se oli ihan hauska välillä tehdä semmoista vähän erilaistakin. No sitten sulla on ihan hauskaa täällä semmoinen, että sulla on niinku tämmöisiä vähän erilaisia niinku sisustustavaroita, joita voi ostaa niinku kukkien yhteydessä. Niin kyllä. Sä oot keksinyt tämmöistä, mistä sait ideaan? No lähinnä se lähti siitä, että kukat yleensä yhdistetään aina johonkin pienen tai isompaan juhlaan tai johonkin muuhun tapahtumaan. Niin sitten siihen semmoisena yhteytenä niin aika luontevasti tuli sitten tuo servetit ja kynttilät, jotka sitten yleensä yhdessä tekee siitä juhlapöydästä sen juhlapöydän. Ja sitten ne sopii kukkakimpun kanssa. Sopii ja sitten voi vähän katsoa värejä, että mitkä sopii, että servetit ja kynttilät on värille, että se on tasapainossa koko juhlakattaus. Joo. No entäs hääkimput? Oikein muhkeet, romanttiset, pionia, ruusua. Ne oli viime kesän juttu ja tuntuu, että varmaan pitää tänäkin vuonna pintansa. Oikein paljon kiitoksia sulle, floristi Merja Korkeakangas. Kiitos.